Tänään tulee jännä päivä. Mä oon nimittäin menossa kuningasrapusafarille Norjaan, Pykejään. Täällä ollaan tuulisessa Pykejässä. Juurikin tämän tuulen syystä 2 tunnilla siirtyy eteenpäin. Pitäis tyyntyä keli sen verran, että päästään merelle. Mä käyn kurkkaa vähän, että miltä täällä näyttää. Reilu tunti aikaa lähteä. No niin, nyt on varusteet saatu ja ootellaan, että päästään veneeseen ja rapujahtiin. Meillä on siis tarkoitus aloittaa yhteistyö näiden kanssa, alkaa tuomaan tänne Ivalosta, Inarista ihmisiä rapusafareilla, kesät, talvet. Jäämeri on käytännössä auki koko ajan. Tuohon kuuluu tuo setti tekemään kalastamasta rapuja. Siellä mahdollisesti myös nähdään hylkeitä, merikotkia, valaita. Ihan upea ympäristö tämmöiseen hommaan. Sen lisäksi täältä löytyy sauna. Heillä on itsellä tämmönen bistro-ravintola, missä ne tekee ruokaa noista ravuista. Ja sinne mahtuu yli 70 henkilöä syömään, että ihan upea paikka. Ivalostakin pystyy tekemään siis päiväreissun tänne ja palata sitten takaisin majoituksiin, että upea mahdollisuus, mitä tämä Pykeja tarjoaa täällä. Wow! Wow! So we are planning to bring people here from Monday and Friday. You can book those days in our websites. But if you have bigger groups, you can ask every day you want, and I can figure out it's possible to bring you that day you want. See you at ours.